Milloin tämä seura on perustettu Alavudella? No tämä on itse asiassa perustettu Kuortaneella 1993. Ja sitten vaan harjoittelu vähitellen siirtää tänne. Että on tällainen kuortanalaisen alavuutelainen seura. Miten eroaa muista taistelukautta itsepuolustuslajeista? Mikä tekee aikidosta omalaatuisen? No ensimmäinen asia on tietysti se, että tässä ei kilpailla. Sitten toiseksi tässä on semmoinen ajatus, että jos olet hyvä aikidossa, niin sä pystyt toimimaan sillä tavalla, kun joku hyökkää sun kimppuun, että hän ei niin kuin vahingoitu pysyvästi fyysisesti. Että se on se tapa, mitä me harjoitellaan. Tämä on tietysti teknisesti vähän hankala ja monimutkainen laji, mutta erittäin mielenkiintoinen myös. No aikidossa on tämä judogi, keikogi, eli tämä valkoinen puku, perusasu. Siinä sitten kolme eri väristä vyötä riippuen omasta vyöarvosta ja kunkin suorittaa kolmannen kiun saa ruskean vyö ja tämän hakaman, mikä muakin on yllä tämä japanilainen housuame. Ei kun anteeksi, laskostetut housut. Ja tota, siinäpä ne onkin. Aseita on sitten Joe Pokken tanto ja mahdollisesti tuommoinen lyhyempi Pokken. Kuinka usein vyökokeita pidetään? Se riippuu niin paljon siitä, että millä asteella tavallaan on. Että alkuvaiheessa niitä on useammin. Alku voi olla vaikka parin kolmen kuukauden välein, mutta mitä pidemmälle pääsee, niin sitä pidemmiksi ne välit tulee. Millaiset japanilaiset yhteydet on Alavudelle? Kyllähän meidänkin pääopettaja on japanilainen, eli semmoinen Hiroshi Ikeda-sensei, joka tulee nytkin Helsinkiin vetämään, tai oikeastaan Vantaalle vetämään leiriä toukokuussa. Me hänet tuodaan sinne ja hän on meidän ikään kuin pääopettajamme. Ja kyllähän tässä tämä niin lajina on sellainen, että tässä niin kuin tämä oikeastaan melkein seurasta riippumatta, niin se vuoropuhelu sen Japanin päin on aina jollain tavalla olemassa, koska lajin ydin on niin vahvasti sieltä. Mikä on tärkein osa-alue lajissa? Itsen kehittäminen. Jos tarkoitat sitä, että mikä on suurin haaste myöskin, niin se on juuri tämä, että pystyy hyväksymään sen, että ei osaakaan. Niin kyllä itse on itsensä pahin haastaja tässä lajissa. Tässä on hyvin paljon sellaista, että joutuu ikään kuin pois opettelemaan sellaista tavallisesta ajatusmallista. Huomaa esimerkiksi semmoisia pieniä yksityiskohtia kuin se, että kun sanotaan, että pidä kädet rentona. Ja kuvittelee, että tällaisen kädet rentona, niin toinen tulee ja kysyy, että miksi on kädet ihan jäpä jäykät. Sitä ei vaan niin kuin tajua. Kiitos. Kiitos.